en mä nyt sano, että se mitenkään on ollut itselle semmonen raskas se, että vaihtelee joukko tätä. Musta tuntuu, että siitä on tehty isompi asia, mitä, mitä se on. Tai silleen, että mä ainakin ajattelemaan sitä, että mä haluan päästä pelaamaan liikaa. Että se on mulle se tavoite, että päästä nyt pelaamaan mahdollisimman paljon, niin se auttaa mua sitten vaikka ensi kaudella. En mä haluun maksaa! Muista tilata Liiga Läpimurto-kanava YouTubessa ja klikkaa ilmoitukset päälle, niin et missaa ainuttakaan jaksoa kauden aikana. We're doing the split work today. Again, this is more of a stimulation. Again, an extra warm-up for our lower body. Any question? No, just rock and roll. Just rock and roll. Tänään semmoinen 40-45 otetaan tuossa jäällä. Kova intensiteetti. Ei vedetä ihan piruaksilla tuolla. Kaikki tähtää huomista. Nyt alas tossa. Matias on siellä valmiina odottaa ohesille ja sitten katsotaan sen jälkeen aikataulut. Hyvä. Konsto, sä oot nyt reilun viikon ehtinyt tässä olla HPK mukana, niin miten oot sopeutunut uuteen joukkueeseen ja ylipäätään uuteen kaupunkiin? Aikamoista reissaamista ollut tää kausi sulle. No joo, ihan hyvin on sopeutunut siitä. Että ei tässä ole viikon kerinnyt nyt olla, niin ei ihan liikaa aikaa ollut, mutta siihen nähdä, että mitä täällä on ollut, niin ihan hyvin on sopeutunut ja päässyt joukkueeseen mukaan ja tutustumaan uusiin äijiin. Minkälainen ensin vaikutelma sulla on tästä niin kuin HPK-joukkueesta, valmennuksesta ja uusista joukkuekavereista? Hyvä vaikutelma, niin kuin, että tuntuu, että mitä tässä on nyt koittanut näitä äijiä opetella ja niin kuin tutustua, niin että on paljon hyviä jätkiä ja sitten coachikin, että tuo semmoinen vaativa, mutta samalla, että antaa pelata ja luottaa niin kuin pelaajien kykyihin ja sitä kautta niin kuin hyvä. Jos vähän käydään niin kuin yleisesti sun kautta läpi, sä oot pelannut todella monessa joukkueessa, siihen vielä niin kuin maajoukkuekuviot päälle, niin minkälaista tavalla on ollut, kun periaatteessa on koko ajan joutunut ehkä viikko kerrallaan miettimään, että missään sitä tällä viikolla lätkää pelaa? No joo, semmoista ei ole ehkä aiemmin itsellä niin kuin minä vuotena ollut tolle, että olen pysynyt melkein koko vuoden aina samassa joukkueessa. Nyt on tullut reissaamista ja se on ollut vähän semmoinen erilainen kokemus itselle, mutta en mä nyt sano, että se mitenkään on ollut itselle semmoinen raskas se, että vaihtelee joukko tätä. Musta tuntuu, että siitä on tehty isompi asia, mitä se on. Tai silleen, että esimerkiksi aiemmat joukkueet ennen nyt tätä, että joo, tämä loppuu ehkä, että joo, kävin Tampereelle ja sitten takas kotiin ja sitten tänne, mutta ennen sitähän mä olin niin kuin koko ajan kotona. Että mä olin kotona ja sitten siinä on kaikki niin kuin vieressä, että mä oon koko ajan siinä Kalpa A-junnut ja Liiga ja Iisalmi, että mä oon siinä niin kuin koko ajan kuitenkin kotona. Mutta sitten kun kävin Tampereella, niin se oli vähän eri, että kävin siellä yksin ja sitten nyt tänne, niin on vähän semmoinen, että ei ole aiemmin itsellä ollut tämmöistä kokemusta, että lähtee jonnekin muualle pelaamaan ja olla vähän niin kuin yksin. Se on ehkä semmoinen uusi asia. Niin, ja sitten voisi niin kuin just kuvitella, että silleen niin kuin nuorena kun pääsee vaeltaa ympäri Suomea, niin sehän on ihan nastaa puuhaa sitten loppukädessä. No joo, kyllähän mä ainakin ajattelemaan sitä, että mä haluan päästä pelaamaan liikaa. Että se on mulle se tavoite, että päästä nyt pelaamaan mahdollisimman paljon, niin se auttaa mua sitten vaikka ensi kaudella pelaamaan. Että ei mulle ole silleen, että missä mä pelaan. Että toki sitten missä mä pelaankaan, niin mä autan sitä joukkuetta mahdollisimman paljon, mutta niin kuin, että sitä kautta mä koitan kehittää myös itteni, että on se ihan hienoa päästä myös näkemään eri kaupunkeja. Niin, Pike, Konsta tuli teille tänne Hämeenlinnaa Kalpasta loppukaudeksi, niin avaa vähän sitä prosessia, että miten Konsta tänne lopulta päätyi? No tietenkin, jos katsoo tuota loukkaantuneiden listaa, sen pituutta, niin meillä on ollut huutava tarve ja vielä siinä viime hetkellä tippui joku pelaaja ja tietenkin Konstalle agentti kautta Kalpa etti paikkaa loppukaudesta liigatasolta, niin siinä molempien tarpeet kohtasi. No minkälainen ensivaikutelma sulla on, minkälainen persoona kyseessä? No hyvä ensivaikutelma, että
pelaajana nyt ajatellaan, niin nopea kaveri ja näppärä kaveri ja sillä tavalla perustaidot hyvällä tasolla ja positiivinen, tietenkin nuori kaveri vielä, niin liikkuvasta oltu tossa, niin eihän nyt vielä varmaan ihan eniten jerryä heitä tuolla, mutta niin kuin ihan positiivinen kaikin puolin. No siinä vaiheessa, kun tullaan niin kuin kesken kauden uuteen joukkueeseen tai vaikka tultaisikin niin kuin ennen kautta, niin mitä asioita siinä niin kuin tapahtuu, kun puhutaan semmoisista niin kuin uusien asian opetteluista? Ja miten esimerkiksi sun ensimmäinen päivä täällä HPK:ssa meni, että oliko valmennus, kokeneet pelaajat, ketkä sut vähän niin kuin opastutti tähän uuteen ympäristöön? Joo, no tänne mä saavuin hallille, että täällä ei hirveästi ollut vielä kettä, että vähän etukäteen tuli ja purin kamaa tähän omalle paikalle, mikä oli annettu ja huolto oli täällä vähän neuvomassa, antoi tavaroita, vaatteita, kypärää, hanskoja, näitä mitä pitää uusia tavaroita ottaa sitten. Uusi pelaaja, kun tulee joukkueeseen, niin yksi asia, mitä tarvitaan, on varusteet. Miten kaikki käytännössä hoituu? Mistä lähdetään liikkeelle? Ensimmäisenä meidän tarvii tietää kundin koko, joka tänne tulee. Elikkä siis me jo vähän niin kuin etupeltoon pystytään valmistelemaan tilannetta silleen, että me niin kuin jo kerätään hänelle semmoinen niin sanottu aloituspaketti. Kuuluu housua, kuuluu kolitsia ynnä muuta. Varusteisiin puuttuen, niin CCM:n kanssa diili meillä joukkueessa, niin tarvii olla noin suojahousut niin kuin omien pelihousujen päälle CCM. Ja sitten kypärät ja hanskat ja tällaiset, että tässä tapauksessa, kun vaikka nuori sälli tämä kyseinen herra Kapanen, niin kyllä käyttäytyy niin kuin ammattimies, että on helppo ollut toimia sen kanssa, että ei ole mitään ongelmaa ollut, että mennyt ihan hienosti. No tietysti yksi tärkeimmistä työvälineistä on maila. Teillä on CCM:n kanssa mailasopimus. Kyllä. Ja nyt kun tuli Konsta sisään, niin ei ollut samat merkit. Miten se menee se homma siltä? No se menee tässä kohtaa meillä silleen, että hän sai nyt niin kuin semmoisen erityisluvan pelata tällä omalla Bauerillaan, koska runkosarja rupeaa olemaan ehtoa puolella, niin hänellä kuitenkin oma lapa, oma varsi, niin olisi tullut kohtuuttoman kiire, eikä todennäköisesti olisi kerinytkään tälle kaudelle enää, niin hän saa nyt pelata Bauerilla. Toivottavasti osuu sillä hyvin. Syöttöpiste! Ja tupla! No mitäs noin yleisesti, kun tässä tapauksessa Konsta nuorena pelaajana tulee uuteen joukkueeseen? Tässä sarjassa tietysti kaikki joukkueet ja pelaat tuntuu tuntevan toisensa, mutta kun mennään vaikka pelitaktisiin asioihin, pelitapoihin, niin miten nopeasti tavallaan Konsta tämmöiset asiat omaksuu ja kuka niitä asioita käytännössä opettaa hänelle? No yleensä kun pelaaja tulee, niin ensimmäisenä otan vastaan ja käyn tämmöisiä elämään liittyviä ja elämiseen täällä liittyviä ja pyrin tuomaan vähän semmoista rentoutta ja vähän pelistäkin puhutaan ja sitten jossain vaiheessa apuvalmentajista joku ottaa videon kautta ja sitten antaa vähän klippejä tarkentavia meidän tavasta pelata ja sitä kautta niin kuin sitten step by step niin pyritään niin kuin lisäämään informaatio, mutta tietenkin eihän niin kuin kaikkea voi kaattaa kerralla eikä ole tarvekaan eikä se jääkiekko nyt niin erilaista eri paikoissa ole. Ja sit matkan varrella määrättyjä painotuksia, kun nähdään, että jos on jostain vanhasta joukkueesta vaikka joku opittu juttu, mikä on meillä eri tavalla, niin pyritään antaa sitä palautetta. Tullaan mä siis ylempänä niin kuin nyt jo Sepi otti, jos se lähtee, vai pitääkö mun pitää sitä tätä pakkia? Memo! Jiri menee siinä keskellä, niin tuumme sen takaa kautta vai sitä etupuolelta? Siellä lähelle antaa niin, pieni. Että tulee tästä. Tulu nousee tuolta, niin lähetkin tohon. Niin tästä. Kuinka pitkään sulla meni, että sä ikään kuin opit ymmärtämään, että millä tavalla täällä HPK:ssa pelataan ja minkä verran ylipäätään te kävitte heti alussa ekojen päivän aikana valmennuksen kanssa keskusteluita tästä aiheesta liittyen? No kyllä siihen aina hetki menee opetella itse, että olen tottunut, että mä oon pelannut koko periaatteessa niin kuin aina Kalpassa, niin on se vähän erilainen kuin mitä sitten täällä HPK:ssa, mutta mä sanoisin, että itselle kyllä se niin kuin suht nopeasti oppii, että kun kuulee, niin kuin just coachien kanssa käytiin läpi, katsottiin videolta asioita, että miten täällä tehdään jotakin vaikka paineistustyötä tai puolustamista ja semmoista, niin kyllä sitä sitten sen kautta aika nopeasti niin kuin ymmärtää, mutta sitten se pitää pystyä siirtämään vielä sinne pelihomman tekemisessä, niin kyllä siinä on semmoinen pari päivän reeniä, yksi peli tai silleen mennä, että tuntuu, että nyt on ainakin päässyt jo paremmin mukaan.
alapolvet, pidä polvista kiinni, sulla taakse. Leveä vedessä. Tai sivuttain. Sivuttain yli kyykky välissä, polvipaukussa. Normisti vaan yli. Kyykky välissä. Askel kyykky sivuttain pumppauksilla aina jälkeen. 2+2. Fysiikkaharjoittelu tietysti eroo varmaan liigajengien välillä, mutta onko siinä ollut jotain isoja muutoksia nyt, kun olet tänne Hämeenlinnaan tullut aikaisempiin liigaseuroihin verrattuna? Onhan niissä tietenkin aina eroja, että toki ehkä samanlainen runko vaikka reenaamisessa, että milloin tehdään mitäkin niin kuin jalkavoimaa tai ylävartalovoimaa, mutta sitten siellä sisällä saattaa olla erilaisia asioita tai eri liikkeitä. Että, mutta nyt veikkaan, että tässä vaiheessa kautta ei hirveän moni joukkue enää reena niin kuin silleen miten alkukaudesta tai kesällä, että nyt aletaan keskittymään peleihin enemmän ja siihen pelitappaan ja silleen niin kuin, että ei ole niin kovia oheisreenejä ainakin itsestä tuntuu, mutta on niissä semmoisia pieniä eroja just. Mikä homma? Ai, onks tää niinku sakkoa? Jos ei tee kolmella yrityksellä, niin 20. Joo, 2 tulee 10 ja sit voi tukata kuitenkin. Ai mitä 2? Ai jos 2 lähtee? 2 lähtee, niin 10. Niin, mutta voit sä ampua. Voiko ampua vaan 1? Niin, mutta jos ei tee? No sit on 10. Ai 1 on 10? En mä tiedä. Niin, 20. 20. Jos ei, siihen voi jättää. Tai sitten 3 ja 20. Ja ei voi mennä sen yli. Okei. Okay. Oi, veska vai? En mä haluu maksaa! Se ei se pietää, kun vaan 3. lämääri. Oho, vastaa. En maksa. En maksa. Olisit voinut mulle päästä, en olisi tarvinnut maksaa. No sä pelaat nyt tokaa kautta liigassa ja viime kaudella muistaakseni Mikkelissä pääsit pelaamaan Oliverin kanssa samassa paikassa Jukureita vastaan ura ekan liigaottelu. Ja silloin kun ennen peliä kyseli sun isältä Samilta, että minkälainen kaveri on kyseessä, niin hän käytti semmoista termiä, että niin kuin pitkän tien kulkija. Niin mitä hän Sami tällä mahtoo tarkoittaa? Veikkaan, että se tarkoittaa sitä, että mulla ei ole ollut ehkä voi sanoa helpoin reitti tai silleen, että tietenkin siihen vaikuttaa kaikki asiat, miten pääsee pelaamaan. Mä sanoisin itsellä semmoinen koko, mikä isälläkin on ollut, että se on ollut semmoinen haaste, mutta semmoinen, niin kuin, että ei ole ehkä päässyt vielä semmoista niin kuin pomppua ottaa liikaa sitä yhtä askelta steppiä, että pääsisi siihen pelaamaan sille vakituisesti. Niin, ja sitten muutenkin aiemmilta vuosilta niin on ollut vähän semmoinen niin kuin koko ajan takana tai silleen, niin mä vaikka se tarkoittaa vähän sitä, mutta tässä koetetaan koko ajan kirje kaikkea ja päästä ohi. Onko se ollut sulle jopa niinku helpompaa, että on tietyllä tavalla saanut vetää vähän tutkan alla tässä, että ei ole niinku koko ajan ollut joku välttämättä niin paljon repimässä kuin vaikka Kasperin kohdalla? No, en mä tiedä. Tietenkin sitä välillä miettii niinku itse, että isä on menestynyt ja veli tällä hetkellä menestymässä ja sitten, että missä itse menee ja milloin se tulee ja koittaa päästä sinne samalla tavalla. Mutta sitten mä ainakin itse ajattelen sitä silleen, että ne on päässyt sinne, niin miksi minä en voisi päästä, että koittaa vaan mallia ottaa mahdollisimman paljon ja kysyä niin kuin neuvoja sitä kautta. Että toki siitä tulee välillä jotkut ajattelee, että joo, että niiden takia pääsee sinne tai tänne ja silleen, mutta en mä koita sitä ajatella mitenkään ihan liikaa, että koittaa vaan pelata omaa peliä. Nyt kun tuossa on noin monta esimerkkiä niin kuin lähellä siitä, että mitä niin kuin ammattilaiskuraa vaaditaan, niin mikä paljon sieltä tulee vinkkejä ja kuinka paljon sä kyselet niitä vinkkejä? Kyllä sieltä tulee aika paljon, että tuolta vaariukilta tulee varmaan eniten aina. Tuleeko tekstiviestillä? Tekstiviestillä ja sitten soittelee aina kun nähdään, niin tulee
viestiä, että miten pelata ja vähän silleen, että emme pahalauta ikinä, että ne osaa pelata, on osannut ja isältä ja veljeltäkin tulleet, että milloin ikinä haluan kysyä, että isä saattaa sanoa, että hän ei neuvo, jos ei halua apua, että itse pitää kysyä, mutta kyllä sieltä tulee välillä ja sitten mä toki itsekin kysyn, niin paljon saapi neuvoja, niin se on ihan hyvä. Mäkkö kentälle? Metsä kentälle vai jaksaa laijalle vai? Mä voisin ihan viiva. Mä olin eka, että mä laitan tiekkö sun takaa kautta, laajan kautta, mutta se meni tyni eteen. Nyt tilanne on Konsta se, että sä oot loppukevään ajan HPK-pelaaja. Sulla on vielä voimassa oleva sopimus Kalpan kanssa ensi kaudesta. Niin minkälaisena sä näet sun tulevaisuuden näkymät jääkiekkoilijana, kun ikä on vasta 19 vuotta? No, en mä halua ikinä ajatella liian pitkälle, että tavoitteita ja unelmia mä asetan sinne pidemmälle, mutta mä koitan ainakin tällä hetkellä pään pitää, että tässä kaudessa auttaa HPK:ta niin paljon kuin pystyy, että nämä pelit, mitä mä pääsen täällä pelaamaan, niin auttaa sitten itseä olemaan parempi ja valmiimpi niin kuin ensi kautta sitten Kalpassa. Että siellä on sopimus vielä ensi kaudelle ja sinne koitan päästä pelaamaan. Mutta ainahan kaikki jostain haaveilee ja unelmoi, niin mitkä ne haaveet ja unelmat sun kohdalla on? Kyllähän ne NHL:n puolelle menneet, että isä ja veljen jalanjälkeen kiekottaa seurata ja päästä sinne sitten jotakin reittiä. En tiedä mikä se on ja mitä kautta sinne menneet, mutta loppujen lopulta päästä sinne pelaamaan. Mitä kaikkea se vielä vaatii, että sinne joku päivä portit aukenee? Kyllähän siihen vaatii aika paljon vielä, että en voi sanoa, että on lähelle valmista, en ole niin kuin lähelläkään. Että aika paljon pitää kehittyä joka osa-alueella pelaajana ja kehittyä ihmisenä ja ihan kaikkena, että pääsee joku päivä sinne.